Me mennään Berliiniin. Kaikkia uusia juttuja tai semmoista, mitä voi hyödyntää työssä. Kaikkea kivaa. Semmoista jotain uutta, mitä ei ole vielä Suomessa kiinni. Nähdään vähän mitä muualla. Joku semmoinen wow-juttu olisi kiva. Leidit taas kadoksissa tässä vaiheessa, mutta se vielä tässä muuttuu iloksi. Vaikka ei olla kuvasta Helsingissä. Näinpä. Huomenta. Huomenta. Lapsimies löysi paikan. Perinteisen karttaopastuksen. Mapsi. Maps. Onko hotellilla oma appsi? Eli nyt ollaan tämmöistä tarinankerrontaa, digitaalisen tarinankerronnan workshopissa. Tää kestää 3 tai 4 tuntia. Tässä tehdään vähän ryhmätyötä ja sitten puretaan niitä ja katsotaan miten tää prosessi menee. The title is Beyond Digital Storytelling because we're going to talk a lot about what we call physical storytelling. That's why there's all these kits and sensors here, and there's some clay in the corner at the table because we want you to actually do some stuff hands-on as well in terms of prototyping, and we won't get you too much into technical stuff, but to actually envision things, we always like to use our hands a little bit. In a museum or somewhere, you touch the bread, and then baker appears suddenly, pops up like just a digital image, and says, "Hello, my name is Isto." It's actually actor. I'm a baker. Yeah. And then someone who comes there like says, "Hello, and my name is Eva," for example, and then Isto says. Do you want to know how to make bread? Oh, how I made it or how to make bread, right? Because it's like that. And then we say, yes, of course. What comes next? Aha, and only if all the ingredients are chosen correctly, then we have the explanation, and Isto starts showing how to actually make bread. So he takes these things and mixes them together, and we just have to stop because we are asked to keep it simple. We had other Search for the first step would be to search for an object by just using the speech input. This part I kind of skipped. The next part is you have already said what you want. This time it would be baking bread, and you can associate this with a certain object that you place in front of your magical window, which opens up the world to these recipes. So I'll try over here. Hello, I'm Mario, let's bake bread. So there was kind of, hello, I'm Mario, let's bake bread. Huh? Bake it for 30 minutes and then enjoy yourself, bake bread. Okay, so here's a picture of the ingredients, so you could basically go closer to it. Ollaan ensimmäisessä workshopissa käyty lyhyet kommentit tästä Digital Storytelling. Beyond Digital Storytelling. Se oli loistavasti toteutettu workshopi. Lyhyesti asiaan ja sen jälkeen päästiin itse tekemään. Itse asiassa se, että mikä se on se storytelling, niin aukesi vasta sitten oikeastaan aika lopussa. Se oli hyvä niin. Oletteko törmännyt vastaavaan tapaan opettaa asiaa ennen? Ei välttämättä ihan uusi juttu ole, mutta itse ei ole kokeiltua tätä juurikin näin. Ja ehkä se, että miten siihen tuotiin se digitaalisuus vielä matkaan, niin oli hieno nähdä, että aika lyhyessä ajassa saatiin semmoinen demo-versio tehty. Ja se oli hienoa, että siinä osoitettiin, että hyvin yksinkertaisesti voi sen asian toteuttaa. Ei tarvitse ajatella asioita monimutkaisesti.
ton tyyppisestä toiminnasta, että siinä tehdään idea ja sitten sitä hahmotellaan sitä ideaa konkreettiseksi lopputulokseksi. Mitä Mikael? Mulla oli semmoinen jäi mieleen, että aivan juttu ei ollut välttämättä niin kauhean uusi, mutta uudenlainen toteutustapa ja sitten pedagoginen soveltaminen toimisi monessa asiassa hyvinkin yksinkertaisesti. Ja sitten se, että me ei kaadettaisi tietoa opiskelijoille, vaan tämä perustuu siihen, että oppija itse lähtee rakentamaan sitä tietoa ja tuo sen esille ja sitä voidaan sitten rikastaa jälkikäteen. Semmoinen pohjaidea, tosi hyvä, tiivis sisältö, hyvin jäsentynyt. Is this wall coming down, changing the way we are and we think, or do we still think like individualists in our nation states, pursuing our own self-interests and those of our countries, not realizing that now we're in a different game. Now we're in a game in which we have to cooperate, where we have to think about others, where our actions for the first time spill over in dramatic new ways and affect people on the other side of the planet. This pace of education means that not only are we liberating ourselves, but we're liberating people from all sorts of past habits. And this change is leading to quick changes in social norms. Acceptance of gay marriage is one of those, but there'll be many, many, many others. And so what we think about as normal today will seem very strange in a few years' time. This pace of change driven by education. More doctorates being created in China now than the rest of the world put together every year. More scientists alive today than all the scientists that ever lived in history. More literate people alive today than all the literate people that ever lived in history. This is the engine of change. But it's not simply about more and more progress. It's not simply that we know that this is going to get better and better. Kuka tässä mallissa on keskellä? Ratas vai ihminen? So here is a little robot that actually mixes the robot that was made by EPFL in Lausanne with the little Luxo Junior robot that you just saw. And this was also done in just 2 days. Okay, so that was just to the... And now, what kind of tool can you program those things? Again, we are working on tools which allow even the beginner, those who never touch a computer of their life, to quickly discover and learn how to program those robots. So basically the tool that we are using here is the Scratch programming environment, which I'm sure many of you know, which was made initially to allow primary school children to learn how to program. No e-tuuttorit, minkälainen on ollut reissun anti? No kyllä se erittäin positiivinen, että muutamia uusia juttuja, että se robottipuoli kiinnosti tosi paljon, että minkälainen on se tulevaisuuden opettaja-robotti. Ja eiliseltä ehkä mieleen jäävin pieni yksinkertainen asia oli se, että jos YouTubella voidaan korvata opettajaa, niin se korvataan. Eli että nyt pitäisi niistä vanhoista monotonisista luennoista ja kalvoseteistä päättää erilleen ja lähteä sitä verkko-opetusta tekemään interaktiiviseen suuntaan. Joo, mulla oli semmoinen suurin anti tällä kertaa just tää tosiaan uskon vahvistuminen, eli niitä omia ajatuksia, mitä ehkä on ollut ja kaikki ei uskaltanut ehkä sanoa äänenkään. Sitten kun tuolla foorumilla niitä joku asiantuntija oikeasti esittää, niin tulee semmoinen hyvä fiilis, että tässä ollaan niin hyvällä tiellä. Joo, kyllä on tullut tosiaan semmoinen Iston sanoin uskon vahvistus siihen, että kyllä me ollaan oikealla tiellä tekemässä sitä e-tutor-toimintaa, koska monessa esityksessä on tullut ilmi se, että tarvitaan sitä niin sanottua vierihoitoa, jotta se
opetus voidaan siirtää verkkoon ja saadaan siitä laadukasta. Ja asennetta, että miten saadaan asennetta vietyä sinne muille ja sitten sillä tunteella mennä tässä hommassa ja tunnetta myös kaikille mukaan. Ne ei välttämättä ole ne jotkut hienot sovellukset tai laitteet tai muutama, vaan se on se tahtotila, mitä se saa aikaan. Kaikki organisaatiot, ihmiset painivat samojen ongelmien tai asioiden kanssa. Vaikea ennustaa sitä tulevaisuutta, mutta semmoisia tiettyjä asioita ehkä meidänkin pitäisi opettaa oppilaille, mitä koneet ei vielä pysty tekemään. Empaattisuutta, päättelykykyä ja erilaisia valintoja. Tämä on mulle se suurin anti tällä kertaa.